tekee. Ja mä oon pahtis. Miten niin? Sä oot vahtis. Mä oon vahtis ja toi on pahtis. Niin. Ja nyt me kertaan itsestämme. Mä ratsastan. Mä tykkään ratsastavissa kanssa. Ja meillä on lemmikki pupu ja se on... Meillä ei oo mitään. On. Teillä on se cookie. Joo, meillä on se Ellen leikkihamsteri. Tai siis mun sisko. Joo, älkää välittäkö tosta. Joo, mutta... Joo, Ja sit mä näyttän. Hei, harrastaako sä syömistä? Mä harrastan myös lukemista. Mä en harrasta lukemista. Mä harrastan TVn kattelua, kännykän kattelua ja syömistä ja taikolia ja kaikenlaista. Turhaa. Joo, mutta mä syödään tän. Ei mä syömään!